Terve, se olisi Jusu täällä taas. Tänään mä kerron top 3 sekopäätä, mihin oon ikinä törmännyt. Eli mennään tosiaan vaan suoraan asiaan. Numerona 3 on alaston mies Tampereen keskustassa. Tää oli siis monta vuotta sitten, kun mä olin vielä töissä lehdenjakajana. Ja tosiaan mä olin Tampereen keskustassa jakamassa. Ja tosiaan mä ajoin siellä siis sisäpihaan ja siellä oli semmonen alaston mies, joka näytti vähän Jeesukselta, joka oli siellä soittelemassa random ihmisten ovipuhelimia. No, meitsi sitten otti tästä jätkästä tän kuvan ja emme sitten ajatellut tästä äijästä mitään sen ihmeempää. Meitsi vaan meni sitten jatkamaan töitä siitä. Mä suoritin yhden rapun loppuun, mä tulin takaisin ulos sinne sisäpihalle. Sitä alastonta äijää ei näkynyt enää siellä, niin mä kelasin, että se oli mennyt viikkaamaan johonkin muualle. No, mä menin sitten sinne seuraavaan rappuun, ja sitten just sillä hetkellä se hissi tulee ykköskerrokseen, ja se ovi aukee, ja sieltä saapuu tää Jeesuksen näköinen alaston äijä, se morottaa meitsille, ja sitten kävelee ulos ja jatkaa niiden ovipuhelinten soittamista. Siis te voitte oikeesti uskoa, että miten mä rupesin nauramaan, kun ne hissin ovet meni kiinni, kun sieltä vaan tulee toi äijä täysin alasti, ja sitten se vaan moikkaa mua ja kävelee ulos. Mä kyllä silloin vähän mietin, että pitäisköhän tän äijän perään soittaa poliisit, mutta kun se tollei kerran noin kohteliasti morotti mua, niin en mä sitten kehdannu. No, seuraava sekopää oli tässä ihan muutama päivä sitten. Mä olin parvekkeella seisomassa, kun mä kuulin alhaalta jotain ihmeellistä muovin raahaamisen ääntä. Mä eka mietin, että ehkä siellä on joku äijä, joka raahaa jotain muovipussia tai jotain, mutta kun mä katoin alas parvekkeelta, niin siellä on semmonen äijä twiikkaamassa ihan huolella. Siis se pyöri tälleen näin kädet maassa, ympyrää ja ulisi niinku Left 4 Dead zombie. No, mä sitten seurasin tätä äijää siitä parvekkeelta joku 10 minuuttia ja tilanne alkoi vakavasti vaikuttaa siltä, että tää äijä ei oo pääsemässä omin avuin himaa. No, mä päätin sitten mennä ulos katsomaan tätä Left 4 Dead zombia. Kun mä saavuin paikalle, niin tällä äijällä oli tippunut housut nilkkoihin, ja se yritti niinku kovasti nostaa niitä siinä onnistumatta silti, samaan aikaan kun se pyöri tälleen kyyryssä ympyrää. Mä kysyin siltä äijältä, että onko se ihan ok, mutta se vastasi vaan zombin örinällä. Tässä vaiheessa mä sitten kelasin, että ehkä tosta äijästä pitäisi soittaa hätäkeskukseen, kun se on joku 20 minuuttia pyörinyt vaan ympyrää pihalla, ja sit se ei vastaa, kun sille puhutaan. Mä en tiedä niinku onko se pääsemässä yhtään mihinkään, kun se ei pysty tekemään mitään muuta kuin pyöriin ympyrää. No, hätäkeskuksesta sanottiin, että sinne tulee poliisit katsomaan sitä äijää, ja mä sitten puhuin siinä Snapchatissa Oliverille, kun mä venasin niitä. Oliver pisti jonkun ääniviestin, että onkohan se vetänyt jotain bensoja tai lakkaa, ja sillä hetkellä tää äijä säpsähti ulos sen transsista. Se pääsi nousemaan kunnolla ylös, sit se vilkutti mulle ja käveli takaisin sisälle. Et semmonen äijä tällä kertaa, se oli joku puoli tuntia twiikkaamassa siinä pihalla, kunnes se sitten yhtäkkiä pääs vaan jatkamaan matkaa. Mä veikkaan, että kun Oliver mainitsi ääniviestissä bentsot, niin tää äijä muisti, että silloin bentsoi himassa, ja se meni himaan narkkaamaan. Mutta ei kai siinä sitten. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, ehdottomasti kaikista isoin sekopää, minkä mä oon ikinä nähnyt, oli tää orava, minkä mä näin Natgorin ja Eeron kanssa hervannassa. Onks tää äijä joku vitun sekopää, mitä helvettiä? Oho. Pistä sun käsi siihen, katso tuleeko sun kädelle. Laita sun käsi sen vierään, katso tuleeko sun kädelle. Mä yritän. Tule tänne. Onks tää ei ihan vittu sekopää oikeesti? Auttaa tää orava sekoa. Tos. Mene vittuun, mä oon saa mun lähellä. Mitä helvettiä. No joo, tällainen video tällä kertaa. Tilatkaa tarroja osoitteesta jusunbalsi.com ja tilatkaa kanava, mop.